Vad dricka? Tyst. Ska vi ta de långa? Ja. Många som ska på. Ja, men alla får inte plats. Voinko mä sulta kysyä, tässä oli vain 6 saakka ja tuossa 8 on ne ravintolat ja muut tämmöiset. Niin Joo. miten siihen pääsee? Ilmeisesti tää hissiin. Otetaan ihan pieni hetki. Siellä nyt mahtuuko? Joo, Ei tähän mahdu. Mahtuu. Kato, Ei mahdu. Ei mahdu. me mahdutaan nyt, sä et pääse muuten. Minä en mahdu. Nyt mahdut. En mahdu. Kato muuten, sulla oli kova kiire äsken, niin... niin Niin, niin, aina, joo. tiedätkö sä nyt hisseet vaan aulassa? Onko siellä erilliset? Missä aulasta? Siellä kun tulee sisäisen Aleksanderin kadulta. Kun tullaan sisäisen Aleksanderin kadulta Joo. ja pääsee siihen käytiin, niin siihen vastapäätä pitäisi olla hissejä, mitä menee ihan ylös saakka. Siis vastapäätä. Hetkinen, ne isot hissit, mitkä on siinä. Juu, anteeksi. Joo, me mennään tästä. Eli pitäisikö mun jäädä nyt missä pois? Tää tuossa